Tiliointi. Voi olla tilanne, että asiakas on maksanut oman laskunsa, mutta viitenumero ei täsmää laskun viitenumeroon. Suoritukset painikkeen takaa löytyy käsittelyä vaativia suorituksia, joita ei pystytä kohdentamaan mihinkään olemassa oleviin laskuihin. Klikataan sitä saapuvaa suoritusta tästä suoritus-ID-painikkeen kohdalta ja otetaan tuo suoritus-ID ylös. Kopioidaan, kirjoitetaan paperille jotenkin, että se on muistissa. Tämän jälkeen mennään etusivulle ja avataan lasku, jolle me halutaan kohdistaa tämä tullut suoritus. Tämän voi hakea laskunumerolla, asiakkaan nimen mukaan, asiakasnumerolla ynnä muuta. Klikataan hae. Tämän jälkeen, kun aukeaa tämä lasku, klikataan täältä liitä suoritus. Suoritusten hakeminen tähän kohtaan laitetaan se ID, joka äsken kopioitiin, ja klikataan hae. Tarkistetaan, että tiedot pitää paikkansa. Valitaan pankkitili, myyntitili, ja klikataan tallenna. Tämän jälkeen suoritus näkyy täällä myynnit ja suoritukset kohdassa.